Täällä on kasan päättyneet maailman kansa, että kuva tässä on? Tässä on Mertsi ja tänään me aiotaan avata tämmösen tämmönen ihan official apparel, eli Vault, tämmönen huppari Fallout 4 teemaa. Avataan tänään ja testataan, mitä se näyttää päällä. No niin, aapa kuoria sitä. Sieltä se auketaan. Joo. Kyllä. Tällainen henkilö, jolla on laatutuotannossa, hän on kova Fallout-fani. Joo, kyllä. No niin, mitenkä, mitä se aukes helposti niinku tota, en mä tiedä, niinku pizzataksilla, eikö pizzeria laatikko. Tää on hieno, kattokaa. Kattokaa, tää on tosi hieno. Se, kyllä, se on laatutuotanto, Amerikassa laatutuotanto, vaikka Euroopassa tehtykin varmaankin, että saa sitä kuluissa. Tää on Amerikan hieno. Suunnitelmat tulee vaan luulissa. Kyllä, katsotaanpas. Tää on hieno, testataan. Amerikkalainen filmahan se pelitekin. Joo, Petesta. No, tehnyt myös Skyrimia. Joo. Onko se Doominkin tehnyt, se uuden Doomin? Joo. Onko? Muistat sen? En mä muista. En mä muista. Se on tällainen. Tämmönen huppari. Noi. Tässä näkyy toi. Vault-logo näkyy tossa, sitten toi hihassa toi. Toinen logo. Sitten täällä lukee kans Vault 111. Sit selässä lukee. Se on ambulanssin numero 111. Piipaa, piipaa, piipaa. Eikö se ollut noin vuon vuon? Ei kun Vault 101, niin anteeksi, Antalman on 112, mä luulen, että ei se ole 101, vaan nyt laitin vähän henkilössä tiltissä. Joo, tämmönen. No ykkösi ollaan, kun ykköstä on vaan. Joo, okei. Meillä on huppari päähän, kato. Joo, no niin, nyt on päädäs. Nyt on gangsteri, kato, täällä on selkäpuolinen gangsteri. Sitä gangsterappia, kato vähän. Mm. Kärme, no niin, no niin, keskellä mä annan. Joo. No niin, siinä on, kato, siinä on selkäpuolella. Kyllä, joo. No niin. Muistakaa tekin tukea peliteollisuutta, niin ostakaa fanituotteita. Kyllä, kannattaa ostaa. No. Kiitoksia.